Luonnollinen maantieelementeistä rakennettu rata lienee kuitenkin paljon mieluisampi. Ja siinä Pekka Rantanen sitten työnnettiin tällä kertaa tästä lähdöstä viimeiselle sijalle. Yhtä lähtöä lukuun ottamatta, minkä tuossa äsken näimme, Matti Alamäki hallitsi omat lähtönsä aivan suvereenisesti, kuten tässäkin lähdössä keulaa syntyi 100 metritolkulla. Näin olemme edenneet sitten kakkosdivisioonan autojen toiseen, eli B-finaaliin, ja siellä numerolla 12 Herbert Breitenreiter Audi Quattrolla otti piikkipaikan. Numerolla 4 starttasi hänen rinnaltaan britti Steve Palmer Metrollansa. Pauli Silvenoinen on Metrolla numerolla 8 liikkeellä. Ja Jorma Kovanen numerolla 38 niin ikään Austin Metron puikoissa. Pekka Rantanen numerolla 7 Fordilla ja Tur Holm Fordilla niin ikään Norjasta mukana tässä B-finaalilähdössä. Ja Herbert Breitenreiter vetää selvää keulaa siinä koko ajan. Steve Palmer kakkosena ja Pekka Rantanen yrittää siinä päästä ohitse ja pääseekin ohitse tilapäisesti, mutta osuu tuolla renkaisiin sen verran, että ohjauslaitteet hieman vioittuvat siinä ja Fordi menettää ohjauskykynsä aivan täysin ja totaalinen murskaantuminen kohti renkaita on nyt sitten Pekka Rantasen kohtalona. Sieltä pääsi Steve Palmer kuitenkin vielä nippanappa kiertämään hiekkavallit ja pitää kakkossiansa. Näin olemme edenneet sitten ykkösdivisioonan A-finaaliin, joka on kovin norjalaisvoittoinen, tosin numerolla 101 Ruotsin Kenneth Hansen pitää norjalaiset tosi kovilla tällä vihreäkeltaisella Cosworthillansa. Kaikki muut autot tässä lähdössä ovatkin norjalaisia. Ykkösdivisioonan nopein suomalainen oli Kari Männikkö numerolla 122 Sierra Cosworthilla ja toiseksi nopein Martti Simonen numerolla 136 niin ikään Cosworthilla. He pääsivät B-finaaliin asti. Ja näin siis Ruotsiin meni ykkösdivisioonan voitto Kenneth Hansenille. Ja näin olemme sitten A-finaalissa täällä kakkosdivisioonassa. Ja Matti Alamäki otti jälleen kerran tutun piikkipaikkansa tänne pääsuoran päähän tultaessa. Martin Skanke jälleen terävänä sitten takapuskuria uhkaamassa siinä. Mutta vain hetken nimittäin Matti Alamäki kasvatti tällä kertaa koko ajan tuota johtoasemaansa. Martin Skanke oli aivan voimaton Matti Alamäen edessä tällä kertaa. Kolmantena A-finaalissa oli mukana Kjetil Bolneset tuolta Norjasta. Norjalaiset ovat erittäin vahvasti mukana rallycrossissa, kun noita ralleja siellä vähemmän päästään ajamaan. Numero 23 ruotsalainen Tommy Kristoffersson Audi Quattrolla mukana. Numero 12 Herbert Breitenreiter Itävallasta Audi Quattrolla. Ja Norjan Terje Schie Peugeotilla myöskin tässä A-finaalissa mukana, mutta Matti Alamäki hallitsee tätä lähtöä aivan miten tahtoo. Toiseksi parhaaksi suomalaisiksi selviytyi tämän kertaa CM-crossissa Pauli Silvennoinen ja kolmanneksi paras suomalainen Jorma Kovanen ja neljäs Pekka Rantanen, he kaikki ajavat B-finaalissa. Matti Alamäki on aivan tosissaan hakemassa viidettä peräkkäistä Euroopan mestaruus rallycross-mitalia, vaikka sen tuossa ohjelmamme aluksi hieman pilke silmänkulmassa sanoikin.